Okei, nyt sitten olisi niinku vähän erilaista tietoa setissä. Ei kun siis settiä tiedossa, no voi paska. Viimeksi pelattiin 5 syötä Fredille ja ykköstä. No nyt tällä kertaa edelleen varoitetaan hyppypelästyksistä. Ja mä itekin inhoan tätä peliä, kun mä en päässyt tota 4 läpi. Jospa nyt menteisiin taas. Minä kettä. Tätä musiikkiboksia. Hello. Kiva kerros, minä kuulin. Jaha, siellä joo. Älä sano... Lamput. Foxy. Se ei ehkä näy sinne päin, mutta se on Foxy siellä. Ei! Se häipy. Ei saatana. Mua nyt jo inhottaa pelata tätä. Pallon poiki on häipynyt. Hei! Kuka nyt? Mangle! Ei saatana. Puhelintyyppikin ilmoitti, että hyvää yötä. Mene pois! Hello. Älä nyt sinäkin PP kysele. Jes, se häipyvis. Valot päälle. Ei. Fuu. Lähtiks ne? Manglea ei näy katolla niin kuin se kerran mulla tuli. Hetkinen. Apua. Ainakin ihan Hei hetkinen. Mangle! Se hyvä. Mä aina vihaan sitä, kun mä otan naamion pois, niin se just tuo saatana Foxy tuolla. Ei. Menkää pois! Ei! Musiikkiboksi taas. Ei se oo siinä. Jes, se häipy. Ei kerännyt puppetti. Mä niin vihaan sitä. Oi saat. Ei. Mene pois. Mene pois. Lähtiks? Ei kuitenkaan. Hetkinen. Valot päälle. Perkele. Foxy. Ei oo parempi Chiikan kanssa. Ei saatana. No tuolta kauttako se nyt? Mulla kerran kävi sillä, että mulla tuli 2 hyppypelästystä päällekkäin. Hetkinen. Se on varmaan siellä. Foxy! Jep, siellä se on vielä. Manglek. Ei saata. Ja mulla loppuu batteri. No! Askelia. Ei saata. Hetkinen. Tuu jo aamulta, kun kello on vasta 3. Ja mulla... sitä paitsi loppuu batteriit.
Missä nyt häipä? Puhelin soi. Haloja. Joo. Mä sitten soitan kun ne alkaa ne. Huomennahan on perjantai vai onko? No, se on perjantaina. Ei oo huomenna vielä. Joo, ei muuta. En mä tiedä. Tulkataanpa jääkaappeja resursseja. Lihakeitto vai? No ei oikeastaan sitä. Otetaan mitään. Ainoastaan lohikeitto. Kaikki näyttää olevan hyvin. Moi moi. Kauhea tilanne muutenkin, kun äiti soittaa ja justiinsa Foxi tulee sieltä. Just kun mä otin naamio pois, ei perkele, mä niin muutenkin vihaasta. Miten pitkälle me edes pääsi? Ne hyvin kiltin näköisiä, eikö ookin? Ei kun mä en yllä täältä. Mittäkö jos olisi se näytönkuvausohjelma, mutta kun mulla ei oo rootattu tää ja mä en tiedä miten se tehdään ja siinä pelossa, että se poistaa multa kaiken täältä, niin ei. No mitäs nyt sanois? Sanopa vaikka moikka nyt, kun vielä on enää minuuttia aikaa. Ehkäpä tulevaisuudessa, kato kun mulla on täällä tämmönen, tai kattokaa, palautetaanko, ei. Avataan peli, joku saattaa ehkä joko saattaisi tunnistaa tämän jo. Mutta, no menepäs nyt nopeaa. Täältä löytyy mun vaan lapsuuden ajan suosikkipelejä, otetaan Crash, jos tää ehtis tästä. Pistetään PS-rajoitus äkkipäin. Jes, yksi musu lapsuuden ajan suosikkipelejä. Muutenkin 10 minuutin raja alkaa tulla pikkuhiljaa täyteen, niin että moikka!